time expired. We lost the target. Yksi down ja yksi pois. No täytyy hakea se äijä sieltä sisäänsä. Joo, se on tuossa. Toi on kyllä raaka mehe, Twitteri. Tekää vitu, sekin se on. Ja ihan varmaan tulee tuohon samaan paikkaan. Sai. Ei kun Nikko sai. Tää on vihollinen! Oh, we doing this? Ei mitään hienoa touhuu. Onneks se hämmentyi vissi yhtä paljon kuin mäkin. Airstrike, hit my target! Vittu, aina tää loppuu ton saatanan katolle. Tosa juokse. Aivan. Loppuu vittu kuule. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Tuolla alhaalla on vielä yksi. Ai tässä on maan tasa. Toinen menee just ton katolla varmaan taistaa tuossa alan puolella. Okei. Okay. Ihan tässä oli äsken näköjään. Joku luo askeleet. Varmaan Niko on taat tommoset surina granu. Ne meni ton siitä. Ei tosa. Joo, yks down ja toinen crack. Down. Mitä kerkesit takas? Puoli ylhäällä. Porukkaa joka puolella. Precisioni tulee. Kato on tapettu kaksi. Mä sain kun pistää. Ne on täällä. No tuolla alhaa. Ei siellä ole se toinen, niin siellä on se. I'm hit. No selvä. Fucking hit. Vittu lipas. Mä sä oot yksi. Vittu, oli väärä. Oli DK jo äijä, että jos mulla olisi ollut vähäkään lippaa tavaraa enää, niin siihen olisi jäänyt. Mä täällä pitänyt voittaa, nää oli niin vitus peden jätki. No, Niko voi vielä tää vielä hoitaa tää. Mä voitin. Mä aloin. Hyvä. 15. Oh, morjens. Etpä ole poista suorittu näin. Enkeen kanssa 11 oli silloin työn kanssa tehty tulos. No helvetti, ei tästä ihan huono ilta tullut. Mitä väinä? Voitettiin. Please, sapakara, sarakabar, sabarakarai, sarakab, whatever.
collective shot. Oh yes, hyvä. Ei vittu. Fucking enemy soldier incoming. Näin saa vaikka sitä. Tuli saatana. Luoja. Täällä. Entä, anna tapas sitä loppuun sitä. Hyvää aikaa. Yes, mennään jos se sataisesta auttaa, niin hyvä. Täällä on. Juu, lopetti sitä. Hei, ton meni. Kaudi. Meinaan kuolleen tuli, eikä välttämättä tuon. Top dogi toimi. Mä tööttäilen, en mä mennä ainakaan kyytiin, se on yks mikä on saatana varma. Tosa! Vier talosta tähtä sniperi. Tuli alas. Contract time expired. Stand down. Kauni. Pois. Hieno. Enemy patrol. Ah, oh, sniperi. Saatana pukkia. Koko joku yrittää mua. Mene sisään. Älä tippu. Sait paha Ola. Henrin. Doom punkka sai paha Henrin. Oliks sillä? Juu. Move on my waypoint. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ton enemy patrol. Meni kyl kaasu jostain syystä. Sai mut. Vittu, sulla on kovia tähtäisiä. Joo. Kummas sä sanoit? Sulle. Sua vaan katsotaan näitä tällä hetkellä. Strong stun. Hieno. Putos. Gas is inbound. Marking new safe zone. Hoppa. Se on niin kovia henki. Oh, no, no. It's a long way to the safe zone. Mä sitä vastoin en kohtoo henki. Fuck, mistä mä pääsen? Ei mun pakko nukkaan. Jalla edes. Juu. Yks vastas. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tää. Gas is moving. On the move. Annetaan se. Men kaasuis. Täytyy joka tapauksessa tulla ulos kohta. Ää, tuo meni hakemaan sitä. Ei siellä missä joutu. Yes. No siinä. Komia. Se oli hyvä peli. Se oli kaunista. Mä oon lauta 11. Nyt on sieltä punainen. Vanha polvivammakin on tää. Täältä on aina milloin sävyy, se on kaikki. Se on toi narkkariteini. Sen takia sä jännu pelaa tuolla Aleksille, kun se on polvivammainen vai? Juu. Se, tota, no, niin, se kuvastaa tätä mun nykyistä hapitusta. Juu. Proteesi jalka saat. Ei lopu. Enemy. Kauni. Hyvä. Tai miirattuu saatana, kun sen katsoo sinne menee. Enemy patrol. Joo. Hei! Takaa tuli yksi. Tarkoitiko sä tätä, kun kuolee? Alhaalla. Loadoutti. Se oli niitten loadout, ei venit saada. Hei! Katotaan, ettei nekään saa. Ei saanu.
menisin suihkupeen. Tulee sun vasemmat. Tän ylös mitään aseet jäänyt. Downi. Juu, ja tuolla edes. On the move. Choosing contact. Aha, nyt tässä oli kaksi äijää todattomas vai. Yeah. Voi jumala viita. Helvetin persereikä. Mhm. Tuleeko toi ghosti, että mä lähden tästä juoksemaan kaupalla? Varmaa. Marking aid station. No voit tehdä kaverin puolesta lähteä käymään. Niin, ja sit ihan varmasti ostaisi sen takaisin. Marking aid station. Käytävästä ei enää tuu ketään. Marking aid station. Jätin. Anna mulle alue. Get closing! Get to the new site zone! Marking aid station. Gas is moving! Oh. Ei haittaa. Who was spotted? Vetää ihan niinku se. Ihan rampon. Äläpä. Timo kuassi. Mulla on kaasumaski vielä sanotaan. Only 5 left. Ei ampunut vissiin mua. Ei. Ei jumalista. Yksi vastaa yksi. Ei yski. Oi jumalauta. Mä en saanut yhtä nollaa. Mä perun kaikki puheeni tosta.